Minä toivotan teidät kaikki tervetulleeksi Suomen urheiluopistolle puhumaan turvallisuudesta luontoliikunnan ohjauksesta. Ja tämä on tosiaan, niin kuin mainitsin, niin tämä on meidän ensimmäinen webinaari tästä aiheesta. Ja tänään puhutaan nimenomaan ohjaajuuden näkökulmasta, ohjaajan näkökulmasta, mutta myös sen osallistujan näkökulmasta. Mitä se turvallisuus tarkoittaa ja miten se näyttäytyy siinä luontoliikunnan ohjaustilanteessa? Mun nimi on Paavo Heinonen ja toimin täällä Vierumäellä luontoliikunnan ja seikkailukasvatuksen opettaja. Ja sillä mandaatilla mä nyt olen täällä puhumassa myös tästä teemasta. Ja mun kokemus itse asiassa perustuu hyvin pitkälti seikkailukasvatukseen ja elämyspedagogisiin prosesseihin ja niiden ohjaamiseen. Koulutustaustalta niin mä olen liikunnan ohjaaja Vierumäeltä ammattikorkeakoulusta valmistunut aikanaan, jonka jälkeen koin, että tällä luontoliikunnalla on mulle ammatillisesti tarjottavaa valtavasti ja lähdin selvittämään uusia koulutuspolkuja ja löysin kansainvälisen seikkailupedagogiikan maisteriohjelman, jossa sitten pyörin 2 vuotta ulkomailla perehtymässä eri maiden tapaan hyödyntää luontoa kasvatustyössä. Ja samalla tuli sitten havaittua ja todistettua hyvin erilaisia suhtautumisia myös turvallisuuteen siellä luontoliikunnassa. Ja nyt tässä kun on peilannut sitten omaan toimintaan ja ryhmien ohjaamiseen luonnossa, niin koen, että on semmoinen iso kuva on aika kirkkaana mielessä, kun puhutaan kokonaisvaltaisesta turvallisuudesta luontoliikunnassa. Ja työhistoria, mihin nämä mun kokemukset perustuu, liittyy hyvin pitkälti, niin kuin totesin, seikkailukasvatuksellisten prosessien ohjaamiseen, jossa ollaan vietetty aikaa luonnossa erilaisten ryhmien kanssa. On paljon ollut nuorisoryhmiä, koululuokkia sekä erityistukea tarvitsevia, kasvun kanssa kipuilevia nuoria, mutta myös aikuisia, erilaisia lajitaitokursseja ja vaelluksia, melontaa, köysitoimintaa. Hyvin monipuolisesti luonnossa tapahtuvaa liikuntaa. Tämän päivän tavoitteena mulla, jos sanotaan ensin niin päin, että ei ole puhua standardeista ja lakipykälistä ja niiden noudattamisesta ja korostaa sitä turvallisuutta ikään kuin lakiin kirjattuna toimintana, niin sen sijaan mä haluaisin tarkastella turvallisuutta mahdollisimman käytännönläheisesti ja kokonaisvaltaisesti. Ja toisaalta ne asiat, mitä mä tässä tulen esittämään, niin mulla ei ole tavoitteena myöskään esittää semmoisia yksittäisiä tapoja toimia joka tilanteeseen. Eli tarkoitus ei ole olla se asiantuntija, joka kertoo teille, että kaikki asiat ovat näin, vaan enemmänkin rikastaa teidän ajattelutapoja, avartaa teidän näkökulmia turvallisuuteen ja antaa mahdollisuuksia ja syötteitä, joita te voitte lähteä sitten omissa mielessäni, omassa työssäni reflektoimaan. Ja mä koenkin, että tämä turvallisuus kokonaisuutena on hiukan, kun ollaan urheiluopistolla, niin me aina mietitään kaikkia urheilun kautta. Ja mä aloin miettimään turvallisuutta kokonaisuutena ikään kuin peilaamalla sitä jalkapallon erotuomariin. Ja erotuomarissahan on se, että hän hoitaa hommansa hyvin silloin, kun häntä ei pelaajat edes huomaa siellä kentällä. Ja mä peiläisin tätä luontoliikunnan ohjaajaan sillä tavalla, että turvallisuus on hoidettu erinomaisesti silloin, kun osallistujat eivät sitä edes huomaa siinä käytännön toiminnassa. Ja kun lähdetään johdattelemaan tätä webinaaria eteenpäin, niin aloitetaan sillä, että mulla on ihan muutama slaidi, 2-3 slaidia, josta mä itse haluan kertoa niitä pääpointteja, pääkohtia turvallisuudesta, sen monialaisuudesta, moninäkökulmaisuudesta, jonka jälkeen mulla on täällä vieraana tänään Outward Bound Finlandin toiminnanjohtaja Elina Elme, ja Elinan kanssa me sitten yhdessä mietitään erilaisten käytännön esimerkkejä. Meillä on semmoisia case-tilanteita mietittynä erilaisista ohjaustilanteista. Lähdetään niiden kautta sitten rakentamaan. Hyvä. Voitte kysyä aina, kun tulee kysyttää. Vaihtoehdot siihen on kirjoittaa chattiin. Mä pystyn seuraamaan täältä chattia ja löytämään ne kysymykset sieltä. Tai voitte pyytää chatissa puheenvuoroa, jos teille tulee jotain kommentoitavaa.
saadaan se myös tänne äänelle. Se on ihan kivakin, jos kommentoitte ja osallistutte tähän illan webinaariin. Let's mennä. Ennen kuin puhutaan turvallisuudesta sen enempää, niin meidän täytyy ehkä avata tätä otsikkoa hiukan. Eli mitä tarkoittaa otsikko turvallisuus luontoliikunnan ohjauksessa? No, kapeasti katsottuna turvallisuutta on, se on järjestelmän tila, se on toiminnan tila, jossa siihen liittyvät riskit on hyväksyttäviä. Eli ne riskit on tunnistettu, ne on tiedostettu, mutta ne on myös semmoisia, että ne on osaltaan hallittavissa, ja ne on, mutta jos siellä jotain sattuu, niin se on hyväksyttävä se vahinko. Sehän on fakta, ja voidaan kaikki olla yhtä mieltä siitä, että kun lähdetään pois kaupunkiympäristöstä, lähdetään pois asfalttiympäristöstä luontoon, uuteen toimintaympäristöön, niin me ei voida koskaan sanoa, että se on täysin turvallista, että siellä ei voisi mitään tapahtua. Se luonto itsessään on jo niin suuri muuttuja, me ei voida hallita sitä kuin tiettyyn rajaan asti. Ja se turvallisuus liittyykin tänään paljon muuhunkin kuin siihen fyysiseen turvallisuuteen, jota tuossa mainitsin. Mutta siitä on tarkoitus puhua sitten tänään, että ohjaajan roolista ja ryhmän lähtötilanteesta ja taidoista. No, luontoliikunta sanana kuvaa jo hyvin pitkälti sitä, mitä sillä tarkoitetaan. Eli se voi olla oikeastaan kaikkea lähipuistoon tehtävän ohjatun kävelyretken ja ohjatun vuoristoseikkailun, vuorikiipeilyseikkailun välillä. Ja lasten kanssa se voi toisaalta olla retki lähiluontoon, nuorten tai aikuisryhmien kanssa. Ne voi olla yön yli retkiä kansallispuistoihin tai erämaan maisemiin. Mutta ehkä yleisimmin luontoliikunnan ohjaustilanteessa kuitenkin puhutaan semmoisista lajikursseista, retkistä tai vaelluksista, tietynlaisista ohjelmapalveluista tai kasvatuksellisista prosesseista, jossa opitaan uusia taitoja ja liikutaan uudessa ympäristössä. Et se luonto toimii toimintaympäristönä ja liikunta sitten taas tuo siihen semmoisen fyysisen aktiivisuuden. Ja sitten se ohjaustyö puolestaan tuo siihen otsikkoon sen ryhmäilmiön, sen ohjaajan roolin, sen ohjaamisen, ohjaajuuden ulottuvuuden. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että ohjaaja on aina vastuussa siitä ryhmän kokonaisvaltaisesta turvallisuudesta. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy tunnistaa niitä riskejä, tunnistaa vaaroja, tehdä ennakoivia toimenpiteitä sen turvallisuuden parantamiseksi ja reflektoida aktiivisesti sitä toimintaa. Ja turvallisuuskäsitteessä on valtavasti, mä näen siinä valtavasti ulottuvuuksia ja erilaisia huomioitavia näkökulmia, mutta loppupeleissä se on aika yksinkertaista, arkista havainnointia, päätöksentekoa, reagointia, ennakointia. Ja tosiaan, niin kuin totesin, niin mun tarkoitus ei ole missään nimessä pelotella tai luoda kauhukuvia esimerkkien kautta tai osoittaa mitään tiettyjä vaaran paikkoja, vaan antaa näkökulmia siihen turvallisuuden kokonaisvaltaiseen huomioimiseen. Monesti turvallisuudesta puhuttaessa se keskustelu liittyy fyysisen turvallisuuden varmistamiseen, mutta tänään me halutaan avata sitä näkökulmaa myös sosiaaliseen ja psyykkiseen turvallisuuteen. Ja ei anneta näiden tämän päivän teemojen millään tavalla alkaa rajoittaa meidän tai hallitsemaan meidän ajattelua tai rajoittamaan meidän toimintaa. Meillä on hieno kesä tulossa ja kaikkien oikein luontoliikunta- ja retkeilykesä. Nyt kuvassa näkyvä vaaka voi olla joillekin tuttu metafora siitä, että minkälainen asia tämä turvallisuus on, kun liikutaan luonnossa ohjatuissa tilanteissa. Ja tätä ehkä käytetään monesti tämmöisessä englanninkielisessä kirjallisuudessa, jossa puhutaan, että pitää mennä kovaa ja siellä on risk versus benefit -ajattelua. Eli voidaan kuvitella, että toisella puolella vaakaa meillä on ne luontoliikunnasta saadut hyödyt, ne uudet kokemukset, ne elämykset, ne ikimuistoiset itsetuntemukseen ja itseluottamukseen kajoavat opit itsestään sekä fyysisesti että sosiaalisesti että henkisesti. Eli se luonto tarjoaa siihen mahtavan ympäristön, siihen oppimiseen. Mutta toisaalta
siellä toisella puolella, niin kuin mä jo totesin tuossa noin, niin siellä on aina asioita, muuttujia, joita me ei pystytä hallitsemaan. Siellä on riskejä, siellä on vaaroja, siellä on paljon uusia asioita, joihin meillä ei ole valmiiksi taitoja käsitellä niitä, kohdata niitä tilanteita. Ja nämä riskit ja vaarat, mitä siellä toisessa kupissa on, niitä voi olla hyvin monen eri tasoisia. Niitä voi olla suurempia tai pienempiä. Niitä voi olla isoja vahinkoja tai pieniä vahinkoja. Jalanmurtuma voi olla jo melko iso vahinko, kun taas pieni nirhauma, nilkan nyrjähtäminen voi olla taas pieni vahinko. Ja ne liittyy aina siihen kontekstiin, että missä me ollaan, kuinka kaukana pelastusajoneuvoista me ollaan siinä tilanteessa, mitä sitten tapahtuu. Ja sitten ne saattaa olla todennäköisiä tai todella epätodennäköisiä. Ja esimerkiksi metsäretkellä, vaelluksella, meillä saattaa meidän ensimmäisenä mieleen tulevia riskejä on kaatumisen aiheuttavat ruhjeet. Siellä on nimenomaan nilkan nyrjähtämiset, kun kannetaan painavaa reppua väsyneenä. Siellä voi olla ruokailun tai juomaveden yhteydessä tulevat vatsaongelmat, ruokamyrkytykset, allergiset reaktiot, puukolla tai kirveellä tehdyt vahingot. Ja taas melontavaellukseen liittyen meillä on erilaisia riskejä siellä. Meillä voi olla kajakin hallinnallisia, siellä voi olla rasitusvammoja, siellä voi olla äkillisiä liukastumisia rannalla, kun kannetaan kajakkeja, tai totta kai ilmiselvästi kajakilla kaatumisia myös. Ja näitä kun me lähdetään purkamaan osiin, niin loppupeleissä se kaikki liittyy siihen, että meillä on joku uusi elementti, meillä on joku uusi aktiviteetti, jota me lähdetään harjoittelemaan, ja se ympäristö yhdistää näitä riskejä. Mutta kun me mietitään niitä riskejä, niin meidän täytyy aina miettiä sitä vaaran aiheuttajaa. Mikä se on se vaara, mikä meille sen riskin sitten aiheuttaa? Mitä siitä voi seurata pahimmillaan? Ja miten me voidaan omalla toiminnalla ehkäistä sen vaaran toteutumista? Ja se ohjaajan rooli itse asiassa liittyy siihen, että me tasapainotellaan näiden kahden kupin välillä. Yritetään keksiä mahdollisimman hyviä haasteita, aktiviteetteja ilman, että tämä vaakakuppi liikaa kallistuu. Kallistuu sitten riskin puolelle. Ja hallitsemattomia muuttujia tosiaan on aina. Tärkeintä ne on tunnistaa, ja jolloin niitä pystytään ennakoimaan. Ja haasteena siinä toki se, että voidaanko me ikinä tunnistaa kaikkia olemassa olevia riskejä. Jatketaan johdantoa. Erilaisia näkökulmia turvallisuuteen. Mulla on tapana ajatella ohjaajuutta ja ohjaajan keskeisimpiä taitoja kahteen osa-alueeseen. Nämä meidän taidot ohjaajilla liittyy koviin taitoihin tai jakautuu koviin taitoihin, joilla mä tarkoitan tämmöistä teknistä osaamista, lajitaitoja, turvallisuustaitoja siihen aktiviteettiin liittyen ja sitten totta kai tietynlaista jaksamista. Ensiaputaidot on hyvin keskeinen tekijä, jos avunsaanti on kaukana. Se on luonnollista, että silloin täytyy osata reagoida niihin ensiapuun vaativiin tilanteisiin tehokkaasti ja ennen kaikkea oikein. Mut ennen kaikkea nämä kovat taidot liittyy siihen, että meillä pitää olla taito jatkuvaan soveltamiseen. Eli meille tulee jatkuvasti haasteita, erilaisia ongelmia ja poikkeustilanteita, joihin meidän täytyy jo ohjaajana reagoida ja pystyä soveltamaan sitä tilannetta parhaalla mahdollisella tavalla. Ja mulla on tapana käyttää itselleni semmoista 3 metrin sääntöä. Ja toimin melontaohjaajana ja melontaoppaana. Ja se tulee tästä 3 metrin sääntö tulee täältä niin melontamaailmasta, skaalautuu täysin vaelluksiin, skaalautuu täysin köysitoimintaan. Maastopyöräilyn ohjaukseen ja kaikkeen muuhun. Tarkoitan sillä sitä, että jotta pystyn takaamaan ryhmän turvallisuuden järvellä tai merellä noin metrisessä aallokossa. Metrin aallokko on jo semmoinen, se on kunnon aallokko aloittelevalle melojalle. Jotta mä pystyn takaamaan ryhmän turvallisuuden siinä olosuhteessa, mulla itselläni täytyy olla helppo. Ja mun täytyy itse kokea vähintään 3 kertaa haastava olosuhde vielä helpoksi, leikinomaiseksi melontaolosuhteeksi. Eli jos kuvitellaan, että meillä on aloittelevan melontaryhmän kanssa tai minkä tahansa melontaryhmän kanssa
jonka turvallisuudesta mä ohjaajana vastaan. Meillä on metrinen aallokko, niin mulle se 3-metrinen aallokko täytyy olla helppoa ja leikinomaista, jotta mä pystyn takaamaan tämän ryhmän jokaisen yksilön turvallisuuden siellä vesillä ollessa. Ja sama skaalautuu sitten, jos on 10 sentin aallokko, sellainen pieni pintaväreily, mun täytyy pystyä toimimaan 30 sentin aallokossa. Nämä liittyy koviin taitoihin. No, pehmeät taidot on vähintään yhtä tärkeä osa ohjaajuutta, ellei jopa tärkeämpi. Ja tähän liittyy meidän oma persoona, meidän omat vuorovaikutustaidot, kohtaamisen taidot ja niiden tilanteiden tunnistaminen ja toisaalta niihin poikkeustilanteisiin reagointi. Ja mielenkiintoista tässä tekee sen, että monet ohjaajat pärjää hienosti silloin, kun aurinko paistaa, silloin, kun on tyyntä, kaikki on hymyilyttää, kaikki on syönyt hyvin, ei mitään ongelmaa. Mutta mitä sitten, kun tilanne alkaa eskaloitumaan ja jotain tapahtuu? Eli silloin oikeastaan sekä pehmeät taidot että kovat taidot vasta mitataan, ja niihin täytyy olla se valmius toimia jokaisessa hetkessä. No, miten nämä kovat ja pehmeät taidot sitten liittyy turvallisuuteen? No ihan samalla tavalla. Fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen jakautuu pehmeisiin ja koviin asioihin. Eli kovalla turvallisuudella mä tarkoitan tätä fyysistä turvallisuutta. Klassinen esimerkki, mulla on kypärä ja valjaat, niin niitä on pakko olla turvallista ja mitään ei voi tapahtua. Yksi hyvä esimerkki fyysisen turvallisuuden laiminlyönnistä tulee mun opiskeluajoilta, kun oltiin Saksassa soutamassa joella, ja siellä meillä oli sitten ryhmässä mukana useampia, 2 tai 3 uimataidotonta. Joki oli melko leveä, siellä oli välillä hieman aallokkoakin patojen avauksesta johtuen, avauksesta ja sulusta johtuen. Soudettiin siellä 4-henkisissä, 5-henkisissä soutulaitteissa tai veneissä, ja kysyin sitten ohjaajilta, kun meillä ei ollut kenelläkään kelluntavälineitä, kelluntaliivejä tai pelastusliivejä päällä. Kysyin, että miten tämä on mahdollista, että mitä tapahtuu, jos vene kaatuu, miten me saadaan nämä uimataidottomat rantaan turvallisesti. Niin vastaus siihen, niin kuin osaatte ehkä odottaa ja tämän johdannon jälkeen, on se, että ei niin voi tapahtua, kun ei ole koskaan ennenkään tapahtunut. Me ollaan monta kymmentä vuotta tätä tehty ja koskaan ei ole yhtään venettä kaatunut. Se on mielestäni loistava esimerkki fyysisen turvallisuuden laiminlyönnistä. Ja fyysisen turvallisuuden tavoitteena on tietenkin se, että ei synny loukkaantumisia ja ei tapahdu fyysisiä vammoja aiheuttavia onnettomuuksia. Ja jossain määrin jos mietitään vaikka köysitoimintaa, niin meillä on faktoja siitä, kuinka suuret voimat tai kuinka suuret väännöt, jotkut tietyt laitteet, köydet, slingit, prusikit kestää. Mutta jos me oikeasti vaaditaan, jos meillä on vaatimustaso se, että yhtään pienintäkään onnettomuutta tai loukkaantumista tai vahinkoa ei satu, niin silloin me ei voida kyllä lähteä mihinkään. Siihen liittyy aina se tietty riski niille tietyille toiminnoille. Kaikista tärkeintä tässä fyysisen turvallisuuden takaamisessa on se varusteiden käytön osaaminen. Se, että sulla on taito käyttää niitä varusteita, sulla on taito ennakoida niitä mahdollisia loukkaantumistilanteita tai niitä vaaroja ja riskejä, jotta sä pystyt ehkäisemään niitä ennalta. Eli siinä se ohjaajuuden pelisilmä niin sanotusti näkyy, miten sä näet niitä ongelmia. Sitten toisaalta myös sellainen tieto-osaaminen, ja kokemuksen myötä sulle syntyy niitä toimintamalleja tiettyihin tilanteisiin. Ja monesti ohjaajan osoitetaankin ryhmän puolesta semmoista kasvavaa painetta siitä, että oletetaan, että tämä on turvallista, koska meillä on asiantunteva ohjaaja täällä paikalla. Eli ikään kuin sitä vastuuta siirretään siltä yksilöltä itseltään ohjaajalle. Hyvä. No, psyykkinen, eli puhutaan myös henkisestä turvallisuudesta, liittyy sitten taas hyvin pehmeään taitoon. Se liittyy siihen, että miten kukin yksilö pystyy kokemaan itsensä hyväksytyksi osana sitä ryhmää. Miten se kokee olevan osallinen siihen toimintaan, siihen ryhmän toimintaan. Tämä on jokaisen osallistujan henkilökohtainen kokemus, hyvin subjektiivinen kokemus, joka on tärkeä tunnistaa, ja siihen on myös tärkeää antaa mahdollisuuksia sen kokemuksen käsittelyyn.
Tavoitteena henkisen turvallisuuden takaamisessa meillä on se, että jokainen uskaltaisi osallistua siihen toimintaan sillä tasolla, jonka itse kokee turvalliseksi. Ja nimenomaan, jonka itse kokee turvalliseksi. Eli se ei tarkoita sitä, että jokaisen, että kaikkien täytyy tehdä ne samat asiat, mitä me ollaan suunniteltu tehtävä, vaan jokainen määrittää itselleen sen tason, minkä kokee turvalliseksi ja luontevaksi tehdä. Ja tähän henkisen turvallisuuden takaamiseen ohjaajan näkökulmasta liittyy vahvasti myös se, että se toiminnan haastavuus, se täytyy suunnitella mahdollisimman hyvin sen osallistujan, sen ryhmän taitotasoon nähden. Jos me lähdetään aloittelevaa ryhmää viemään Pohjois-Norjaan melomaan, niin voidaan uskoa se, että voidaan olla varmoja siitä, että tämä henkinen turvallisuus, niin kuin ei totta kai fyysinenkään turvallisuus, ei ole taattu siinä. Eli se taitotaso on huomattavasti matalammalla kuin se haaste, mikä siellä sitten on, se tekninen taito. Eli tehtävien suunnittelussa voidaan jo vaikuttaa tähän psyykkisen turvallisuuden toteutumiseen. Ja kun ollaan luonnossa, se on monesti osallistujilla uusi ympäristö. Siellä on paljon uusia asioita, siellä on paljon tuntemattomia asioita. Niin siellä tulee jatkuvasti tilanteita, joissa se osallistuja on epävarma itsestään. Se ei ole ihan varma, vaikka se osaa tehdä sen, sille on opetettu se, sille on näytetty. Hän on tehnyt sen jo ehkä aikaisemminkin. Liittyy se ruoan laittoon, liittyy se teltan pystyttämiseen, kajakin pakkaamiseen. Siellä on semmoista epävarmuutta. Niin ohjaajan tärkein tehtävä psyykkisen turvallisuuden varmistamiseksi on olla läsnä, on tukea sitä toimijaa, tukea sitä yksilöä sillä tavalla, miten parhaaksi kokee siinä tilanteessa. Se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi jatkuvasti olla sitomassa toisen kengännauhoja, vaan sitä, että sä olet rohkaisemassa, sä olet kannustamassa, sä olet ehkä fasilitoimassa sitä ryhmää toimimaan paremmin yhdessä toisiaan tukien. No, sosiaalinen turvallisuus liittyy sitten, siihen liittyy paljon siihen ryhmän vuorovaikutukseen ja kohtaamiseen liittyviä asioita. Ja sen tavoitteena on turvallinen ryhmä. Ja turvallinen ryhmä tarkoittaa taas, tai oikeastaan turvallista ryhmää voi mitata muutamalla tavalla, mutta semmoinen käytännönläheinen tapa arvioida sen ryhmän sosiaalista turvallisuutta on tarkkailla, kuinka siellä ryhmässä puhutaan vaikka tunteista tai puhutaan vaikeistakin asioista. Miten sä koet, että miten sä tulkitset, että kokeeko osallistujat olevansa hyväksyttyjä? Kokeeko he olevansa osallisia siihen ryhmään? Ja mun mielestä on tosi tärkeää pyrkiä siihen, että siellä ryhmässä pystytään puhumaan tunteista ja siellä pystytään puhumaan avoimesti vaikeistakin asioista. Koska se vaikuttaa suoraan siihen toiminnan turvallisuuteen. Ja se vaikuttaa taas siihen, että minkälaisia kokemuksia, minkälaisia muistijälkiä sieltä jää näille osallistujille. Ja ihmisillä, meillä on hyvä ohjeina tunnistaa se, että ihmisillä on hyvin erilaisia kokemuksia aiemmista ryhmistä. Ja ne vaikuttaa siihen turvallisuuden tunteen muodostumiseen, että me ei voida niitä tietää ennalta. Ja meidän täytyy ottaa ne huomioon, että siellä voi olla aikaisemmin ulosjättämistä, siellä voi olla syrjintää, siellä voi olla jopa kiusaamista, ja meidän täytyy ne tunnistaa ja tiedostaa. Ja siksi ohjaaja onkin tärkeä kohdata jokainen yksilö yksilönä, eikä tehdä minkään asteisia yleistyksiä, ja pyrkiä myös tunnistamaan ne omat ennakkoluulot sitä asiakasta tai osallistujaa. Tai mä koen, että mun ryhmäläiset on mun parhaita työkavereita siinä hetkessä, kun me ollaan luonnossa. Mä en koe, että he ovat asiakkaina ja minä olen ohjaaja heille. Ja tätä sosiaalista hyvinvointia me voidaan siellä toiminnassa tukea hyvin vahvastikin. Ja meillä on semmoisia erilaisia tapoja tukea sitä sosiaalista turvallisuutta. Yksi on osallistaa ryhmä sen turvallisuuden havainnointiin ja ylläpitoon. Ja me voidaan päivän päätteeksi vaikka kysyä ryhmältä, että miten meidän ryhmä on toiminut tänään. Jokainen saa sanoa omat kokemuksensa ja kaikki kokemukset, kaikki ne tunteet, mitä sieltä nousee siitä ryhmän toiminnasta, on oikein siinä hetkessä.
Toisaalta me voidaan kysyä, että miten meidän ryhmä voisi toimia paremmin huomenna yhdessä, jotta meillä kaikilla olisi helpompaa ja mukavampaa ja hauskaa. Eli turvallisuus on hyvin kokonaisvaltainen asia. Niin kuin huomaatte, se käsittää sekä fyysisen turvallisuuden, jokaisen yksilön kokeman henkisen turvallisuuden että sosiaalisen turvallisuuden, sen ryhmän koheesi. Kun me tarkastellaan turvallisuuden näitä näkökulmia, niin meidän pitää katsoa niitä kolmesta eri ajanjaksosta myös. Eli se on jatkuvaa toimintaa. Ennen sitä toimintaa, tai oikeastaan se turvallisuuden suunnittelu alkaa jo siinä vaiheessa, kun me siis päätös siitä luontoon lähtemisestä syntyy. Jo siinä hetkessä me aletaan miettimään, että miten me taataan tämän ryhmän ja tämän toiminnan turvallisuus. Ennen toimintaa, suurin osa siitä turvallisuustyöstä tehdään ennen sen toiminnan alkamista. Se vaatii sen ymmärryksen, mihin ollaan menossa, mitä ollaan lähdössä tekemään, minkälaista osaamista se vaatii sekä ohjaajalta että ryhmältä, minkälainen ryhmä meillä on, minkälainen olosuhde meillä on. Luodaan semmoinen laaja ymmärrys siitä, että mitä ollaan lähdössä tekemään. Mahdollisesti, jos on mahdollista saada ennakkotietoja ryhmästä, ennakkotietoja ryhmän taitotasoista, jotta me voidaan välttää räikeät ylilyönnit tai sitten taas räikeät alilyönnit, että toiminta on aivan liian helppoa suhteessa ryhmän taitotasoon, niin sekään ei ole viihdyttävää sitten taas. Se ei mahdollista uuden oppimista. Mä sanoisin, että lähestulkoon tärkeimmät asiat on turvallisuussuunnitelma, kattavan turvallisuussuunnitelman koostaminen, ja sillä tarkoitetaan yhteenvetoa sitä toiminnasta, reitistä, mihin ollaan menossa kulkemaan, turvallisuuden huomioimisesta, ensiaputilanteisiin valmistautumisesta, turvallisuussuunnitelma huomioi myös loukkaantuneiden evakuoinnit, onko meillä kiire evakuoinnilla oma suunnitelma, onko meillä hitaalle, rauhallisella evakuoinnilla oma suunnitelma. Ja sieltä turvallisuussuunnitelmasta löytyy myös kaikki tärkeät yhteystiedot. Riskianalyysissä puolestaan mietitään niitä, mitä siellä retkellä, mitä siellä tapahtumassa, mitä me ollaan lähdössä vetämään, minkälaisia riskejä siellä voidaan kohdata ja minkälaisia vammoja ne voi aiheuttaa. Minkälaisia oireita niistä voi syntyä ja kuinka vakavia ne oireet ehkä on. Ja toisaalta me mietitään myös sitä, että miten me voidaan ennakoida ja ehkäistä niiden riskien syntymistä. Me tehdään semmoinen valmis, kaiken kattava suunnitelma jo siitä, että miten me toimitaan niin, että meille ei yhtään riskiä tule, yhtään vaaratilannetta tai onnettomuutta tule. Ja riskianalyysiä ja turvallisuussuunnitelmaa, niin me ei tehdä ketään muuta varten kuin meitä itseämme. Eli se auttaa meitä valmistautumaan niihin poikkeustilanteisiin, se auttaa meitä ennakointityössä siinä turvallisuuden varmistamisessa. Ja mä oon joskus kuullut, että se koetaan tekevämme jotain lakia varten, tai me tehdään se, koska se nyt pitää olla. Niin mä en koe sitä ollenkaan niin, että me tehtäisiin sitä ketään muuta varten kuin itseämme. Ja niin se ehkä kannattaa ymmärtääkin, että tapoja näiden suunnitelmien ja analyysien tekemiseen on monia, mutta se tavoite on se, että sä valmistat itseäsi sen turvallisuuden takaamiseen. Terveystietolomake antaa meille myös semmoista tietoa osallistujista, semmoista luottamuksellista tietoa, joka auttaa meitä varmistamaan turvallisuuden luontoliikunnan ohjaustilanteissa. Se auttaa meitä ennakoimaan mahdollisia allergisiin reaktioihin, tiedostamaan, jos siellä on lääkityksiä, siellä on historiaa onnettomuuksista tai fyysisistä rajoitteista, vammoista, uimataidosta. Ja se auttaa taas meitä varmistamaan sen turvallisuuden toteutumisen. No, toiminnan aikana se turvallisuus liittyy siihen, että me ohjaajina tarkastellaan sen ryhmän toimintaa, ryhmän dynamiikkaa, yksilöiden hyvinvointia. Me ollaan koko ajan tuntosarvet auki, tuntosarvet höröllä miettimässä, ennakoimassa niitä mahdollisia vahinkoja. Me jutellaan ihmisten kanssa, me kohdataan osallistujat yksilöinä, kysytään, että mikä fiilis, mikä meininki. Ja sieltä voi tulla vähän kylmä, me voidaan jatkaa sitä, okei, mikähän sen kylmän aiheuttaa. Onko se hikoilu, onko sun paita märkä? No on mulla vähän hiki. No minkälainen paita sulla on? No mulla on tämmöinen niin kuin ACDCin T-paita.
okei, sitten sä tiedät, että se on puuvillainen paita, siellä tuulee aika kovaa, se on todella kylmä sen nuoren päällä. Jos te olette vaikka vesillä tai vaeltamassa, niin totta kai sillä nuorella on kylmä. Mutta tämmöisten kohtaamisten kautta sen toiminnan aikana sä pystyt edistämään sitä turvallisuutta ja toisaalta myös hyvinvointia. Se taas aiheuttaa sitten sen, että siellä voi olla jopa hauskaa siellä luonnossa. Hyvä. No, toiminnan jälkeen sitten se liittyy, toiminnan jälkeinen turvallisuus liittyy sitten taas siihen reflektointiin, kokemusten jakamiseen. Se liittyy paljon siihen ohjaajan itseensä, ohjaajan hyvinvointiin. Miten mä pystyn takaamaan, että mä oon myös seuraavalla retkellä täydessä kunnossa tai parhaassa mahdollisessa olotilassa. Eli mä pystyn huoltamaan itseni sen retken jälkeen. Ja useimmiten ne vahingot itse asiassa tapahtuu sen retken loppupuolella. Silloin kun me ollaan pakkaamassa tavaroita autoon, ollaan saapumassa rantaan, silloin kun meillä alkaa keskittyminen pikkusen herpaantumaan siitä itse aktiviteetista, niin meidän mieli ikään kuin antaa luvan sille rauhoittumiselle. Ja silloin niitä haasteita tai ongelmia saattaa muodostuakin. Onnettomuuskirjanpito itseä varten on hyvin tärkeä. Niistä voidaan aina oppia ja niistä opitaan ja niitä seurataan. Ja toisaalta kun me reflektoidaan niitä mahdollisia läheltä piti tilanteita tai loukkaantumisia, niin me opitaan myös niistä. Eli me kehitetään itseämme ja omaa turvallisuusajatteluamme jatkuvasti. Ja yleisesti ottaen voidaan sanoa, että Turvallisuus- ja kemikaalivirasto TUKES valvoo kuluttajaturvallisuuslain toteutumista. Ja oma käsitykseni TUKESin toiminnasta on se, että he haluaa olla kehittämässä tätä turvallisuutta. He ei koe olevansa auktoriteetti, joka määrää ylhäältä päin, minkälaista ohjelmapalvelutoiminta on, vaan heillä on aito ja vilpitön halu kehittää sitä toimintaa yhdessä käytännön toimijoiden kanssa. Ja toivovat myös, että vakavista vaaratilanteista ilmoitetaan heille. Nyt tässä on pohdittu turvallisuutta monesta eri näkökulmasta. Siellä on fyysistä, psyykkistä ja sosiaalista. Siellä on ennen toimintaa, toiminnan aikana ja toiminnan jälkeen havainnoitavaa turvallisuusajattelua. Ja nyt mä voisin ottaa tähän mukaan sitten Outwork One Finlandin toiminnanjohtaja Elina Elmeen. Tervetuloa Elina. Aivan mahtavaa, että oot täällä meitsin kanssa puhumassa tästä, koska mä jotenkin koen, että tämmöinen vuorovaikutteisuus ja se tuottaisi vähän erilaisen näkökulman tähän turvallisuusajattelun omasta roolista sitten Outwork One Finlandissa. Mutta haluatko kertoa siitä tästä muutamalla sanalla? Kuka olet ja mistä tulet? Joo, eli kiva olla täällä tänään Paavon webinaarissa mukana ja keskustelemassa erittäinkin tärkeästä aiheesta. Mun nimi on siis Elina Elme ja mä luotsaan sellaista järjestöä kuin Outbound Finland ry. Ja me ollaan tällainen elämyspedagogiikan asiantuntijayhteisö ja kasvatuksellinen organisaatio ja ollaan nyt Suomen kamaralla toimittu noin 25 vuotta. Meille turvallisuus on meidän kaiken toiminnan läpileikkaava ajattelutapa ja tulokulma. Ja se on kaikilla meidän kursseilla sekä osallistujille että ohjaajille kaikista tärkeä elementti. Ja nimenomaan se turvallisuus nähdään meillä hyvin kokonaisvaltaisesti ja kaikki, mitä tuossa Paavo on nyt teille valaissut aiheesta, niin koskettaa myös meitä. Me ajatellaan niin, että koska meillä on kasvatuksellinen organisaatio ja meillä on aina kasvatuksellisia tavoitteita, niin ne voi oikeastaan toteutua ainoastaan silloin, kun toiminta on riittävän turvallista ja kaikki turhat riskit on minimoitu siitä toiminnasta pois. Ja yksi iso asia meidän turvallisuusajattelussa kaikkien turvallisuussuunnitelmien ja riskianalyysien lisäksi on tietysti se, että kaikki toiminta, mihin meidän matkassa osallistutaan, on täysin vapaaehtoista ja se on tosi iso osa turvallisuutta. Se on juuri näin. Voin itsekin Outwork One Finlandin toiminnassa pitkään mukana olleena vakuuttaa sen, että perustatte toiminnan kyllä juuri näihin arvoihin. Ne kantaa siihen kasvatukselliseen tavoitteeseen todella hienosti. Mut nyt me ollaan mietitty muutamia tämmöisiä hyvin käytännönläheisiä case-esimerkkejä, jotka liittyy eri tavoin turvallisuuteen. Ja näihin meillä ei ole varmastikaan oikeita vastauksia, eikä ole semmoista yksiselitteistä vastausta, mutta me ajateltiin, että nämä on semmoisena
ohjana meidän keskustelulle, jota lähdetään sitten pureutumaan. Nyt ollaan esitelty turvallisuusajattelua kokonaisvaltaisesti, ja nyt lähdetään sitten pureutumaan pikkusen syvemmälle niihin tiettyihin keisseihin, tiettyjen keissien avulla. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja tosiaan, jos teillä tulee kysymyksiä, jos teillä tulee ajatuksia, herra-ajatuksia, mitä tahansa näihin teemoihin liittyen, näihin kysymyksiin liittyen, tuohon mun johdantoon liittyen, niin voitte heittää chattiin kysymyksen suoraan, tai voitte heittää chattiin, että mulla olisi kysymys tai kommentti, ja lähteä sitten, voidaan antaa teille puheenvuoro siihen. All right, mutta meillä olisi tämmöinen. Sinut heitetään kajakkiin ja tuupataan kosken ilman kokemusta ja ohjeita. Millaisia ajatuksia se herättää ja miltä se voi osallistujista tuntua? Varmaan lähtökohtaisesti aika kamala ajatuskin, mitä ei pitäisi missään tilanteessa päästä tapahtumaan. Joo, kyllä mä tietysti toivoisin, että tällaisia tapahtumia ei ihmisten kokemuksiin kartoitettaisi, mutta tietysti varmasti jo monella meistä on jonkinlaisia kokemuksia tämän tyyppisessä tilanteessa, että ollaan menossa tekemään jotain, mihin ei olla valmistauduttu ja ei oikeastaan edes haluttaisi tehdä tällaista. Joo. Ja lähtökohtaisesti varmaan ne tunteet, mitä tässä tilanteessa herää, niin on aika sellaisia negatiivisia. Että siellä on varmaan pelkoa ja ahdistusta ja jännitystä ja paljon sellaista, mitä ei ehkä uskalleta sanottaa siinä tilanteessa. Kyllä, ja varmasti tämmöisessä ryhmämuotoisessa toiminnassa se voi liittyä siihen, että siellä on sosiaalinen paine, joka tulee joko sieltä ryhmästä, se tulee ehkä sen nuoren tai sen osallistujan aikaisemmista kokemuksista, tai pahimmillaan se voi tulla jopa siltä ohjaajalta, se sosiaalinen paine, että hei, come on, ei siinä voi käydä mitään. Ja ne aiheuttaa sitten taas niitä vaikeiden tunteiden heräämisiä sille osallistujalle. Niin, kyllä mä näkisin, että tällaisessa tilanteessa niin se semmoinen psyykkinen turvallisuus on niin lähtökohtaisesti varmaan kataralla pohjalla. Että tietysti jos tavoitellaan sellaista, niin kuin, että voimaantumisen tunnetta ihmisessä, niin sitten meillä pitäisi olla niin kuin jonkinlainen niin kuin tausta tälle tilanteelle, jossa olisimme toimineet asian parissa ehkä jollain tavalla tätä ennen. Että muutoin tämän tyyppinen tilanne voi pahimmillaan aiheuttaa aika pitkiäkin haavoja ihmiselle, ja tavallaan mä näen, että tämmöinen tilanne aika usein blokkaa kaiken uuden oppimisen myös. Että jos harjoitellaan ryhmän kanssa uutta taitoa tai toimitaan muuten ryhmän kanssa joidenkin tavoitteiden saavuttamiseksi, niin mun mielestä tällainen niin kuin tilanne, mikä aiheuttaa pelkoa, ahdistusta, niin blokkaa lähtökohtaisesti jo sitä kykyä oppia ja omaksua uutta. Että se sun energia menee siihen pelonhallintaan. Ja silloin mä näen, että ne riskit niille asioille, että mitä siellä voi pahimmillaan sattua, niin nehän tietysti kasvaa koko ajan. Kyllä, kyllä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Mä mietin tätä tilannetta ohjaajan näkökulmasta. Jotta tätä tilannetta ei pääsisi syntymään, niin sä sanotit sitä, että se vaatisi prosessin, oppimisprosessin, jossa me lähdetään harjoitteluiden kautta, kokemisen kautta, tunteiden ääneen sanomisen kautta. Ja ensiarvoisen tärkeää mun mielestä olisi osallistujalle korostaa sitä, että tämä on vapaaehtoista ja toiminnasta kieltäytyminen ja sen linjan vetäminen, että ei, mä en halua kokea tätä. Mä en halua osallistua tämmöiseen toimintaan, mikä aiheuttaa mulle näitä tunteita. Se on se isoin onnistuminen sille nuorelle tai sille osallistujalle. Joo, ja kyllä nimenomaan, mutta tavallaan se, että ihminen, olipa se minkä ikäinen tahansa, niin uskaltaa sanottaa sen, että mä en halua osallistua tähän ja tämä ei tunnu musta nyt niin kuin hyvältä, niin se vaatii sen ryhmän psyykkisen turvallisuuden. Ja siksi mä niin kuin koko ajan korostan tavallaan fyysisen turvallisuuden niin kuin, toteutumiseksi se psyykkinen turvallisuus on niin kuin siellä taustalla semmoinen haamu koko ajan, joka mahdollistaa niin kuin toisten turvallisuuden elementtien niin kuin toteen käymisen. Et kyllä mä niin kuin näen, että tämmöinen tilanne on monesta turvallisuuden näkökulmasta niin hankala, tosi vaikea. Kyllä, kyllä. Ja turvallisuus on kokonaisvaltaisesti linkittynyt kokonaisiin tai kaikkiin elementteihin, mitä siinä on. Ja vielä korostaisin sitä ohjaajan roolia siinä, että hänen täytyy alusta asti olla rakentanut sitä psyykkistä turvallisuutta siihen ryhmään sisään, sitä sosiaalista turvallisuutta, ja jotta hän pystyy sitä fasilitoimaan siinä ryhmässä ja edistämään sen turvallisuuden syntymistä, niin hänen täytyy olla luotettava. Hänen täytyy itse pystyä puhumaan omista tuntemuksistaan, omista ajatuksistaan hyvinkin avoimesti.
toimii ikään kuin esimerkkinä sille reflektiivisyydelle ja sen reflektiivisyyden toteutumiselle sen ryhmän edessä. Ja monesti tällaisessa ryhmätilanteessa niin me voidaan olla sellaisessa tilanteessa, missä meillä on toisillemme tuntemattomia ihmisiä, niin sen sanottaminen voi olla entistäkin haastavampaa. Ja mitä tuntemattomampi se ryhmä tietysti on, vaikka siellä olisi taustalla jotain ryhmän toimintaa edistävää niin kuin tutustumista tai muuta ollutkin, niin siltikin mitä tuntemattomampi se on, niin sen kauemmin se ikään kuin vaatii, että se ihminen kykenee niitä omia tuntemuksia sanottamaan. Ja tässä tietysti tullaan myös siihen tilanteeseen, että minkä takia ikään kuin niiden tilanteiden sanottaminen ja niiden reflektoiminen ja ihan pientenkin lasten kanssa on kauhean tärkeää, että koska paljon luontoliikuntaa tehdään lasten kanssa ja siellä sattuu ja tapahtuu, että ikään kuin että niitä asioita ei lakasta maton alle ja ajatella, että kyllä se aikana muistot muuksi muuttaa, vaan että sitä kulttuuria sille asioista ja tunteista puhumiselle suhteessa tällaisiin taideoppimisiin tai haastaviin tilanteisiin niin harjoitellaan pienten ihmisten kanssa. Kyllä, samaa mieltä jokaisesta asiasta. Mä luulen, että me voidaan olla yhtä mieltä siitä, että tästä ensimmäisestä otsikosta, että toivotaan, että näitä tilanteita ei pääse syntymään ja vastaavien tilanteiden ohjausvastuussa olevat pystyy ymmärtämään sen prosessin tärkeyden turvallisuuden kokonaisvaltaisen huomioimisen. Joo, ja mä kyllä näen ihan rehellisesti, että on suurempaa rohkeutta sanottaa se oma tahtotilaisen tilanteen äärellä, kun lähtee tekemään jotain sen ryhmäpaineen niin kuin edessä, jos se tuntuu itsestä epämiellyttävältä ja vaikealta. 100%. Kyllä. Hyvä. Ja nyt tässä tilanteessa sitten, jos ryhmästä tosiaan, tai kuulijoista sieltä langan päästä nousee ajatuksia tai herää kommentteja näihin meidän kommentteihin tai muuta kokemuksia, niin voitte jakaa rohkeasti sieltä vaan. Mutta muuten mennään sitten seuraavaan teemaan. Ja seuraavaksi meille tulee ohjattavaksi täysin tuntematon ryhmä. Ryhmä, joka on toisilleen tuntematon ja on myös ohjaajalle tuntematon. Ja miten me voidaan ohjaajana tukea sen ryhmän sosiaalisen turvallisuuden muodostumista ja ylipäätään miksi sitä kannattaa tukea? Tämähän on varmaan ohjelmapalveluyrittäjillä ja yrittäjillä ennen kaikkea niin hyvin yleinenkin tilanne, että asiakkaat ilmoittautuu kurssille tai vaellukselle tai retkelle ja sitten se prosessi lähtee siitä niin kuin käytännössä nollasta käyntiin. Joo, varmasti tämmöiset tilanteet, jossa tullaan ympäri sieltä täältä ihmisen saapuu johonkin järjestettyyn toimintaan, niin ne on hyvin tyypillisiä ja siinä mun mielestä sen ohjaajan niin kuin rooli siinä ihmisten kohtaamisessa on hirveän tärkeää ja sen niin kuin tullaan siihen ihmisten äärelle niin kuin läsnä olevasti, jolla luodaan sitä tilaa turvallista tilaa niille ennalta toisille tuntemattomille ihmisille, niin tulla mukaan siihen toimintaan. Ja monesti mun mielestä tämmöiset tilanteet on aika jännittäviä. Itsekin tiedetään, kun ollaan menty jollekin kurssille ja meillä ei ole ehkä ollut ketään aiseparia mukana, joka vähän tukisi meitä siinä, olisi meidän turvana niissä tilanteissa. Niin nämä on aika jännittäviä tilanteita, vaikka olisi ikääkin jo ja kokemuksia paljon taustalla. Että se on taidokasta hommaa mun mielestä ohjaajalta se ihmisten kohtaaminen ja sen ryhmän niin kuin, prosessin käynnistäminen siinä vaiheessa. Joo, ja mä näen, että ohjaajalla tosiaan on ryhmän muodostamisvaiheessa, ryhmän alkuvaiheessa ihan valtavan suuri rooli. Ohjaajaa katsotaan, ohjaajaa kuunnellaan, ohjaaja antaa ohjeet, se ikään kuin johdattelee sitä ryhmää eteenpäin. Ja siinä vaiheessa sen kohtaamisen merkitystä korostaa se, että ohjaajan on hyvä oppia nimet ja puhutella jokaista yksilöä nimellä, koska se muodostaa osallistujalle sen tunteen siitä, että hei, minut on kohdattu, minä voin puhua täällä ja ikään kuin, että sä annat kasvosi sille ryhmälle. Joo, ja tämä tilanne, mikä tässä on nyt edessä, että me kohdataan ryhmä tuntemattomia ihmisiä, ja niin voi olla usein sit se lähtötilanne siihen, kun mennään siihen edelliseen keissiin, missä lähdettiinkin sitten koskeen. Ja siinä pitäisi tapahtua aika paljon, jotta se olisi turvallista, jotta jokainen voisi ottaa sen haasteen vastaan tai olla ottamatta sitä haastetta turvallisesti vastaan. Ja monesti tällaisissa
järjestetyissä kursseissa tai tapahtumissa, niin se aika ikään kuin sen ryhmän muodostamiselle ja sen niin kuin, tavallaan turvallisen ympäristön luomiselle on tosi lyhyt. Ja monesti sille ei varmaan jääkään aikaa. Mutta mä oon jotenkin omassa niin kuin, työssäni ja ryhmien kanssa toimijassa huomannut, että sille, että annetaan riittävästi aikaa sille niin kuin, ryhmän turvallisuuden rakentamiselle, niin sillä on tosi iso merkitys niiden fyysisten riskien minimoimiselle. Kyllä. Ja mulla on tapana osallistaa sitä ryhmää myös aika vahvasti tämän, jos meillä on aikaa, jos meillä on tilaa, jos mä ymmärrän sen merkityksen, miksi sitä tehdä, niin mulla on tapana antaa osallistaa sitä ryhmää sen sosiaalisen turvallisuuden rakentamisessa. Eli mä ikään kuin siinä vaiheessa, kun ohjaaja pystyy todistamaan ja todentamaan, että ryhmä pystyy olemaan itsejohtoinen. Eli seikkailukasvatuksessa ja elämyspedagogiikassa me pyritään osallistamaan sitä ryhmää mahdollisimman vahvasti, antamaan vastuuta, tehdä päätöksiä. Siellä on päiväjohtajia, jotka vastaa sen toiminnan ohjaamisesta sen päivän aikana, jolloin ohjaaja pystyy astumaan vähän sivuun, tarkkailemaan sen ryhmän kohesiota, sen ryhmän vuorovaikutussuhteita, yksilöiden tilanteita sen ryhmän sisällä. Ja siinä alkuvaiheessa, niin kuin totesin, niin tärkeää on olla vahvasti läsnä. Ja pikkuhiljaa, kun se ryhmän fyysiset taidot ja se sosiaalinen turvallisuus kasvaa ja kehittyy, niin sä pystyt astumaan ohjaajana ikään kuin vähän sivummalle sieltä ja vastuuttamaan sitä ryhmää, osallistamaan ryhmää turvallisuuden takaamiseen. Ja mä näen kyllä vahvasti sen, että se on niin kuin ohjaajalle hirmu niin kuin, jollain tavalla ei ehkä vapauttavaa, mutta helpottaa ohjaajan työtä myös, kun usein toimitaan aika haastavissa olosuhteissa vesillä tai maastossa vuorilla, joissa tavallaan riskit koko ajan kasvaa, mitä haastavimpia olosuhteisiin mennään, niin ikään kuin se, että sä voit olla varma siitä, että se ryhmä on sen turvallisuuden kanssa sellaisessa tilanteessa, että jokainen sen jäsen kokee niin kuin itsensä hyväksytyksi siinä ja sitä kautta uskaltaa ilmaista niitä tuntoja, mitä siellä reissujen aikana ja kurssien aikana syntyy. Että se on Me mennään monesti tällaisiin tilanteisiin aika monenlaisilla ennakko-oletuksilla ja uskomuksilla ja aikamoisilla sellaisilla, me monesti mennään sellaisella kilpailevalla, vertailevalla otteella vähän niihin tilanteisiin mukaan ja halutaan tietenkin, että ei oltaisi sitten niitä heikompia linkkejä, mutta semmoisen kaiken tavallaan karsiminen on myös iso työ. Siinä. Ja ne on sellaisia asioita, mitkä ikään kuin myös vaikuttaa fyysisenkin turvallisuuteen siellä. Että siinä on, niin kuin, se on iso työ ja sen takia minusta on kauhean tärkeä kohta, että tähän, niin kuin, tätä asiaa oikeasti mietitään niin kuin, turvallisuuden näkökulmasta myös. Kyllä, kyllä. Ja ohjaaja ikään kuin toimii esimerkkinä sen turvallisuuden muodostumiselle. Että jos me koetaan, että sosiaalisen turvallisuuden mittarina voidaan pitää vaikka sitä, että kuinka vaikeista ja kuinka kipeistä asioista, tunteista siellä ryhmässä yksilö uskaltaa puhua, niin me ei voida olettaa, että ryhmä itsenäisesti alkaa puhumaan tunteistaan ja omista kokemuksistaan kovin syvällisesti, jos me itse ei olla valmiita avautumaan myös itse sille ryhmälle. Eli toimitaan ohjaajina ikään kuin tasa-arvoisesti sen ryhmän kanssa. Kyllä. Se on tärkeä tämmöinen konkreettinen toimenpide taas. Okei, nyt mä huomaan, kun mennään seuraavaan. Meillä ilmeisesti melontahammasta jo kolottaa, jos tulee toinen melonta-aiheinen case-esimerkki. Ja siinähän sanotaan, että olette melomassa aloittelevan ryhmän kanssa. Järvellä on pientä aallokkoa, kun olette lähdössä seuraavaan leiripaikkaan. Tuuli yltyy ja olette lähdössä ylittämään viimeistä selkää, kun kaksi melojaa kaatuu lähes samanaikaisesti. Ja sitten tässä mietitään, että millaisia turvallisuuteen liittyviä asioita ohjaajalla käy mielessä ja miten toimia tällaisessa tilanteessa. No miten sä Paavo itse toimisit tällaisessa tilanteessa? No huhuh, aikamoinen keissi. On meillä semmoinen juttu, että tässä no, totta kai me ei taustaa tiedetä, ei tiedetä mikä on pientä aallokkoa, minkä kokoinen ryhmä on, mikä on olosuhde, onko,
onko vesi lämmintä, onko vesi kylmää, mutta jos voidaan olettaa, että on aloitteleva ryhmä, vesi on todennäköisesti lämmintä, pelastautumiset on harjoiteltu aikaisemmin, niin ensimmäisenä minulle tulee mieleen, tässähän on kaikki turvallisuuden osa-alueet kosketeltavissa. Tässä on fyysinen turvallisuus uhattuna tietyillä henkilöillä, ja tässä on sosiaalinen turvallisuus, sosiaalinen paine, pelko epäonnistumisesta. Sitten tässä on henkinen turvallisuus siinä, että osa saattaa kokea kykenemättömyyden tunnetta ja pelätä, että mitä tapahtuu, jos minäkin kaadun. Mutta jos ihan konkreettisesti lähdetään miettimään, mitä lähtisin tässä tilanteessa tekemään, niin olosuhteessahan meloissa hyvin harvoin liikutaan yhden ohjaajan voimin. Eli mä itse koen, että ikinä en lähde isolle järvelle yksin ainoana pelastusreskutustaitoisena ohjaajana, vaan että mulla on aina ohjaajapari siellä mukana, jolloin mä pystyn antamaan ohjaajaparille ohjeet, että hei, hoida sä ryhmä turvaan, hoida sä ryhmä tuulen suojaan, ja mä reskutan tästä nämä kaksi ja tuon loput perässä. Minkälaisia ajatuksia sulle nousi tuosta tilanteesta? Monenlaisia ajatuksia herää tästä tilanteesta, ja se, että tämmöiset tilanteet on aika tyypillisiä turvallisuustilanteita, missä sitten tavallaan joudutaan hyvinkin nopeasti tekemään päätöksiä, joudutaan hallitsemaan sitä tilannetta niin, että sekä se muu ryhmä että ne, jotka joutuvat veden varaan, niin tulevat tavallaan huomioiduksi yhtä lailla siinä. Ja tämmöinen tilanne voi niin kuin pahimmillaan johtaa vielä uusiin katastrofeihin, jos siinä ei ole niin kuin se hallinta. Ja sen takia mä näkisin, että se semmoinen ohjaajien niin kuin myös saumaton yhteistyö tällaisessa tilanteessa on äärimmäisen tärkeää, että me todella tiedetään, että mitä me tehdään, ja siinä nopeasti tehdään niitä päätöksiä niissä olosuhteissa, mitkä on. Ja varmaan aika tällaisia, tähän liittyy paljon semmoisia inhimillisiä tekijöitä tällaiseen tilanteeseen, mitkä tulisi niin kuin jotenkin huomioida ohjaajina. Ja erityisesti mä ajattelen, että tämän tilanteen läpikäyminen sitten sen ryhmän kanssa on hyvin tärkeää, ja sen purkaminen ja niiden tuntojen kuuleminen ja ajatusten läpikäyminen, jotta tavallaan se tilanne ei jää elämään niin kuin väärällä tavalla niiden ihmisten elämässä ja mielessä, tai estämään joidenkin asioiden tekemistä. Joo, sä hyvin sanotit reflektointia, koska niin kuin tässä sanotaan, että me ollaan menossa seuraavaan leiripaikkaan. Ja nyt siellä on aallokko noussut, olosuhde muuttunut, selkeästi oikea reagointi siihen on, että me ei päästä sinne sen selän yli. Me ei voida mennä sinne sen ja meidän ryhmälle turvallisesti, jolloin meidän täytyy palata joko lähtöpisteeseen tai tehdä varasuunnitelma sen toiminnan jatkumiseksi. Ja se taas se, että me ei olla päästy sinne tavoitteeseen, sinne ryhmän yhdessä asettamaan tavoitteeseen, saattaa olla monille osallistujista valtava pettymys. He voi kokea sen epäonnistumisen. Kun taas osa saattaa ajatella jo, että olipahan keliä, onneksi selvittiin hengissä tyylisesti. Ja sen takia näiden tuntojen ääneen sanominen, mahdollistaminen ryhmälle, reflektoida omia tuntemuksiaan siitä kokemuksesta, siitä koko päivästä, ja mikä se fiilis on siinä hetkessä, kun ollaan palattu vaikka lähtörantaan ja ollaan saatu syötyä ja huollettua itsemme. Niin sen reflektointihetken mahdollistaminen on äärimmäisen tärkeä juuri niistä syistä, mitä mainitsit. Että ei jää mitään vääriä uskomuksia siitä toiminnasta ja toiminnan turvallisuudesta. Joo, kyllä. Ja aina varmasti mun mielestä muutenkin on hyvä muistaa se semmoinen ihminen siellä kaiken keskiössä, että tiedetään, että monet onnettomuuksista, mitä sattuu erilaisissa toimintaympäristöissä, niin johtuu siitä asiasta nimeltä ihminen. Ja me ollaan, se on kaikki inhimillistä, ja ne on kaikki inhimillisiä tekijöitä. Ja tavallaan juuri se, mitä sä sanoit siitä, että me ollaan asetettu ryhmä asettaa tavoitteita, omaehtoisia tavoitteita, jotka haluaisimme toteuttaa, kohteita, joihin haluaisimme päästä. Hyvin tyypillinen ilmiö tuolla vuorilla liikkuessa, että halutaan saavuttaa niitä huippuja, ja,
ja mennä sinne ylös, olipa se tilanne, olosuhde, minkälainen tahansa. Eli me lukkiudutaan niihin meidän itse asettamiin tavoitteisiin, ja silloin meille helposti käy niin, että me ei sen lukkiutumisen takia edes havaita sen päivän aikana tapahtuneita olosuhteiden muutoksia. Me ei huomata, että sää on koventunut ja ihmiset voi olla totta kai luonnollisesti väsyneempiä, mutta siellä voi olla jotain sellaista, mikä niin kuin yksilötasolla voi niin kuin aiheuttaa sille ryhmälle niin kuin tarvetta muutoksiin niissä suunnitelmissa. Ja, tämmöisessä tilanteessa, jossa aallokko nousee ja on selkeästi havaittavissa, että vaaramerkit rupeaa olemaan vähän ilmeisiä, osataan ehkä ohjeina pikkusia niin kuin ennakkoon ajatella, että tämä tilanne voi johtaa johonkin, jos emme tee jotain muita päätöksiä. Ja ehkä sitten, kun meillä elämyspedagogisissa prosesseissa on tavoitteena se niin kuin ryhmälle vastuunsiirto siinäkin mielessä, että ryhmä ja ryhmän jäsenet oppii vastuunkantoa, päätöksenteko, ongelmanratkaisukykyä, niin näissä tilanteissa sitten nimenomaan vaadittaisiin sitä päätöksentekokykyä. Ja se usein tämmöisissä muuttuvissa tilanteissa onkin sitten yllättäen aika vaikeaa. Olipa se nuori, olipa se lapsi, olipa se aikuinen. Siihen myös liittyy sellaista johtajuutta, että me aina usein ryhmissä koetaan, että meillä on semmoisia luontaisia johtajia siellä. Me seurataan niitä johtajia ja me kriittisesti ikään kuin emme uskalla suhtautua heidän tekemiin päätöksiin. Ja siinäkin se psyykkinen turvallisuus auttaa siinä, että ne ryhmän jäsenet uskaltaa kyseenalaistaa toisten tekemiä päätöksiä, mikäli olosuhteet tai intuitio sellaista vaatii. Ja monesti tämmöisessäkin tilanteessa se tuttuus voi olla se tekijä, että onhan me täällä ennenkin oltu, kyllä me tiedetään, miten täältä mennään. Siinä on niin kuin ensimmäinen riski ja harha, mihin me niin kuin ajaudutaan. Että nämä on semmoisia niin kuin asioita, mitä me aika vähän lopun perin mietitään, että miten tärkeää ikään kuin sen psyykkisen turvallisuuden rakentaminen on. Ihan jos ajatellaan tällaisia ohjelmapalveluitakin, joissa järjestetään ihmisille, jotka tulee sieltä täältä kurssille, niin toimintaa ja retkiä vaelluksia, olipa se mitä tahansa toiminta, niin nämä tämmöiset inhimillisten tekijöiden läpikäynti ryhmän kanssakin on mun mielestä ihan niin kuin hyvä, että me niin kuin havahdutaan niihin, me tiedostetaan niitä, koska ne perustuu myös aika paljon just sellaisiin omiin ennakkoasenteisiin ja oletuksiin, toimintatapoihin, joita me ei tiedosteta. Ja niiden tiedostaminen auttaa sen turvallisuuden kasvattamisessa. Ja tähän mä niin kuin kannustan, jos vaan mitenkään mahdollista, niin se niin kuin lisää sen ryhmän psyykkistä turvallisuutta. Ja silloin näiden tilanteiden kohtaaminen on helpompaa. Kyllä, kyllä. Psyykkistä ja sosiaalista turvallisuutta. Kyllä. Ja ne heijastuu taas sinne fyysiseen turvallisuuteen ja sen edistämiseen. Joo. All right. Herääkö kenellekään mitään kysyttävää? Resonoiko lankojen päässä? Kysytään tässä kohtaa. Toi olikin hyvä. tuleeko langolta jotain ajatuksia? Meillä on muutama keissi vielä käsiteltävänä. Sen verran täytyy ehkä todeta tähän, että jos siellä lankojen päässä kuulostaa siltä, että hei, näinhän me tehdään, näinhän me toimitaan jo, niin silloin me voidaan olla yhtä mieltä siitä, että silloin me tehdään hyviä asioita ja te teette hyviä asioita ainakin meidän mielestämme siellä. Ja mä täysin sovellan tätä tällaista niin kuin samantyyppistä ajattelua omien ennakko-oletusten ja uskomusten ja niiden meidän inhimillisten tekijöiden niin kuin tiedostamista myös ihan tilanteisiin, kun me itse oman niin kuin itse valitsemamme seuran kanssa liikumme esimerkiksi luonnossa, niin nämä ei koske vaan tällaista ohjattua toimintaa, vaan sitä, että me olisimme tietoisia siitä, että miten me ajattelemme ja miten me toimimme tilanteissa. Niin kannustan myös siihen rohkeasti keskustelemaan niiden omien retkeilijäystävien kanssa. Kyllä. Näistä, että miten me ryhmänä toimimme, miten me tehdään, jos sattuu jotain, ja onko meillä tällaisia ilmiöitä, että joku meistä on leijona, jota muut lampaana seuraavat, ja mistä se johtuu, jos meillä tällaisia on, ja miten me suhtaudutaan siihen niin kuin tavallaan, miten me suhtaudumme esimerkiksi turvallisuuteen tässä meidän lähipiirissä, koska mitä lähempänä ne ihmiset meitä on, niin sen vähemmän itse asiassa näitä asioita edes käsitellään. Se on just näin. Kysytään tekniikalta sieltä takaa, että näkyykö chatissa kysymyksiä tai kommentteja tai puheenvuoron pyytämisiä? Ei näy. Selvä, sitten mennään seuraavaan. Otsikolla ensiapu.
se on yksi sanotaan tärkeimmistä taidoista, mitä ohjaajilla tulee olla. Se on siellä niin kuin itsestäänselvyytenä ja se tulee olla. Ja mietitään sitä hetken aikaa ja mitkä on tärkeimmät toimenpiteet ensiaputilanteisiin valmistautumisessa. Ja saati sitten vahingon sattuessa. Miten resonoi? No resonoi kyllä kovasti ja resonoi siinä mielessä, että me aika usein ihmisenä kuljetaan matkassa joku ensiapuvälineistö on meidän matkassa, kun me liikutaan tuolla töissä tai vapaa-ajalla, mutta sehän ei niin kuin itsessään takaa yhtään mitään. Ja mä jotenkin itse korostasin sitä ennakoinnin merkitystä myös tässä ensiavussa. Ja sitä, että ja toisena merkittävänä tekijänä ehkä sitä, että sen sijaan, että mulla on ensiapuvakkaus mukana, jonka sisältöä mä en ole ehkä koskaan esimerkiksi tsekannut, niin mä osaisin soveltaa sitä tietoa, mikä mulla on. Ja jo ihan lähtökohtaisesti siinä, että kun me varaudutaan, me tiedetään, että me ollaan menossa tällaiseen paikkaan ja meillä on tällaista toimintaa siellä, niin mä itse kasaan esimerkiksi sen ensiapulaukkuni, soveltaan sitä sisältöä juuri siihen tilanteeseen, mihin me olemme menossa, enkä sokeasti luota siihen, että se jostain hankittu koskaan avaamaton paketti palvelee minua niissä tilanteissa, mitä siellä sattuu. Ja ehkä soveltamista myös siinä mielessä, että se urbaani ensiaputaitohan ei välttämättä sitten ole millään tavalla käyttökelpoista tuolla ruraalissa ympäristössä. Eli osaisin ehkä soveltaa myös sitä, niin kuin, sitä osaamista siellä, että mitä minä sillä taidollani teen niissä olosuhteissa ja niillä välineillä, jos se tilanne on siinä käsillä. No juuri näin. Tyhjensit kyllä hyvin pajatsoa tuossa noin, että mäkin koen, että suurin osa näistä ensiaputilanteista on ennakoitavissa ja ne on jopa todennäköisiä. Toki saattaa tulla koska tahansa semmoisia tilanteita, mitä et voi kuvitellakaan, että lähes täysikäistä ihmistä ei ole koskaan pistänyt hyttynen. Ja käy ilmi, että hän on vakavasti hyttysillä allerginen siellä luonnossa. Tämmöisiä tilanteita voi syntyä, joita hän ei itsekään tiedä. Mutta useimmat niistä tilanteista on ennakoitavissa ja sitä kautta myös niihin osataan reagoida oikealla tavalla. Vahingon sattuessa puolestaan se tilanteeseen reagoiminen on aina tilannekohtaista. Ja just näin kuin sanoit, että ensiapuvälineet on tärkeä tunnistaa ja tietää, mitä siellä on, miten me voidaan soveltaa niillä kaikilla muilla välineillä ensiaputilanteissa. Miten me voidaan hyödyntää luonnonmateriaaleja, että meidän ei tarvitse kaikkea kantaa mukana, mitkä on niitä olennaisimpia ensiapuvälineitä, niin sanoisin, että ensiaputaidot ja tilanteiden soveltaminen on kaikista tärkeintä siinä ensiaputilanteen toteuttamisessa. Kyllä, ja ihan yhtä lailla se semmoinen, niin kuin, että me tiedetään, miten me ryhmänä toimitaan, jos tilanne niin kuin sattuu, tai ohjaajan parin kanssa me tiedetään, että miten sitä lähdetään tilannetta liidaamaan eteenpäin. Ja monestihan tällaiset ensiapua vaativat tai lääkärikäyntöjä vaativat tilanteet on vielä sellaisia, mitkä ei liity itse siihen toimintaan. Siellä voidaan nostaa rinkkaa ja selkä napsahtaa. Tai me voidaan kaatua polulla hiihtovaelluksella ja meidän polvi vääntyy ja siitä seuraakin sitten keuhkoveritulppa 2 viikon päästä. Ja se ei ole edes sattunut, niin kuin, se onnettomuus on sattunut siellä, mutta ne seuraamukset eivät ole näköisissämme. Että nämä tavallaan vielä sekin, että meidän ei voi koskaan poistaa sitä mahdollisuutta, että mitään ei sattuisi, koska se voi sattua myös täysin tavallaan siinä samassa kontekstissa, mutta ei kuitenkaan siinä kontekstissa. Ja sitten me joudutaan myös kamppailemaan tällaista, niin kuin, mitä me nyt tehdään. Joo, ja ehkä siihen valmistautumiseen mä vielä lisäisin sen, että meillä on oltava toiminnallinen ja käytännössä helposti toteutettava suunnitelma mahdollisen evakuoinnin järjestämiseen. Jos meillä tapahtuu semmoinen fyysisen vamman aiheuttava loukkaantuminen, onnettomuus, niin meillä täytyy olla suunnitelma sekä nopeaan reagointiin, mitä tapahtuu, jos meillä tulee 112 kiire, ja mitä tapahtuu, jos meillä tulee vaikka ensimmäisiä ruokamyrkytyksen oireita, tai nilkka nyrjähtää, nilkka murtuu, ei ole hengenhätä, ei ole kiire, mutta miten me saadaan se evakuointi toteutettua. Ei kuitenkaan kiva murtuneella nilkalla toimia tuolla luonnossa monta päivää vielä peräkkäin. Kyllä se pois on saatu. Ja tätä tilannetta, jos on sellaisia evakuointitilanteita, niin tässä tietysti auttaa se, että jos liikutaan ryhmässä, usein liikutaan vähintäänkin toisen ihmisen kanssa luonnossa, että oltaisiin läsnä siinä
etenemisvaiheessa, että totta kai luonnosta nauttiin ja nimenomaan niin kuin sä sanot, että se turvallisuus ei saisi rajoittaa sitä meidän toimintaa siltä liiallisesti, karsia jotakin pois, mutta kun me edetään jossain vähänkin niin kuin asfaltin tuolla puolella, niin me oltaisiin jotenkin tietoisia siitä, että missä me mennään ja tehtäisiin niin kuin havaintoja siitä ympäristöstä, että meillä olisi joku kartta meidän päähän rakentunut sen päivän aikana, kun me edetään, että minkälaisessa maastossa me on liikuttu ja sekin luo sitä turvallisuutta, me tiedetään, missä me ollaan suurin piirtein. Me osataan lukea karttaa versus siihen maastoon, mitä me on nähty. Jos tulee joku tilanne, me osataan sitten tavallaan toimia niin, että me saadaan nyt ihmisiä siellä tarvittaessa pois sellaisia reittejä pitkin, mitkä on mahdollisia. Että tavallaan se läsnäolo siellä luonnosliikkumisessa, erityisesti kun ollaan vähän haastavimmissa olosuhteissa, totta kai niin kuin pitää nauttia ja seurustella matkakumppaneiden kanssa, mutta myös, että kannetaan se vastuu siitä, että me ollaan läsnä. Me tiedetään, missä me ollaan. Kyllä, kyllä. Ja loistavia luonnossa toimimiseen liittyviä ensiapukursseja on tarjolla. Muun muassa Outward Point Finland järjestää aina kun yhteiskunnan tilanne sen vaan sallii. Niin kyllä. Loistavia Wilderness Medical Association kanssa yhteistyössä toteutettavia eräensiapukursseja. Suosittelen tutustumaan, jos ei niin vielä ole päässyt tekemään. Okei, mennään sitten vielä viimeiseen aiheeseen ja se liittyy sitten työparina työskentelyyn ja työpariohjaajuuteen. Miten se työpariohjaajuus tuo lisää siihen toimintaan? Miten se tuo lisää siihen toiminnan turvallisuuteen? Ja miten kun sä lähdet suunnittelemaan Outward Boundin kanssa toteutettavia yhteisiä leirejä tai retkiä tai kursseja, niin miten sä valitset sun työparit sinne tai ohjaajat kullekin kurssille? No siinäpä onkin semmoista parimuodostusta ja se on semmoista tosielämän Tinderiä. Mutta se on taitolaji sekin ja se tietysti vaatii sitä, että sä tunnet ne ihmiset, kenen kanssa teet työtä. Ja meillä kaikilla on omat vahvuutemme, meillä kaikilla on omat kehityskohteemme ja yhdistämällä näitä vahvuuksia ja eri sukupuolia, eri ikäisiä ihmisiä, niin me saadaan aika hienoja kompoja, joilla me voidaan niin kuin mahdollistaa se, että se toiminta on niin kuin kaikilta turvallisuuden elementeiltä turvallista. Ja työparihan voi siis omilla vahvuuksillaan monellakin tavalla edistää sitä turvallisuuden toteutumista ja se, sä itse varmaan ohjaajana tiedät, että sulla on paljon kokemuksia työparien kanssa työskentelystä, että mitä se sitten käytännössä on, mutta hyvin paljon se on sitä luottamuksen niin kuin rakentamista ja sitä, että sä voit luottaa siihen toiseen, mutta sä aika hyvin myös tiedät sen toisen ihmisen niin kuin toimintatapoja ja sitä tapaa olla ja niin kuin toimijaryhmien kanssa, niin se, siinä kyllä parhaimmillaan päästään hyvin lopputuloksiin. Totta kai aina ei onnistuta missään nimessä, mutta tavoite on se, että ryhmillä on niin kuin hyvä työpari siellä, ketkä heidän kanssaan tekemässä siellä töissä. Joo, kyllä mä olen samaa mieltä noista, että työparityöskentelyssä kaikista tärkeintä on sen toisen työparin tunteminen. Mm. Se, minkälainen persoona hän on, miten hän käyttäytyy ryhmien kanssa, miten hän reagoi semmoisiin tilanteisiin, jos ne sanotusti shit hits the fan. Et minkälainen se toimintatapa silloin on? Miten te suhtaudutte turvallisuusajatteluun? Ajatteletteko te täysin eri tavalla turvallisuudesta? Toinen haluaa kaiken olevan dead safe, ja toinen haluaa taas että ei ole niin justiinsa. Että hei, nyt tuli risu silmään, mitä sitten? Sen työparin tunteminen ja vahvuuksien tunnistaminen on kaikista tärkeintä kyllä ja luottamus. Ja parhaimmillaan se työpari tuokin siihen toimintaan sen uuden ulottuvuuden, että jos toinen on tosi vahva teknisistä taidoista, teknisestä osaamisesta ja toinen on sitten taas vahva pehmeissä taidoissa, vuorovaikutustilanteissa, hänellä on lahjoja psykologiseen niin kuin ongelmien ratkaisemiseen ja tämän tyyppisten niin kuin pehmeiden asioiden käsittelyyn. Niin silloinhan ne täydentää kaikista parhainta toisiaan. Kyllä, ja ainahan sä et voi tuntea sitä ihmistä, mutta se mikä se auttaa on se, että sä avaat suus ja käyt vuorovaikutusta näistä asioista työparin kanssa, että sulla on avoin vuorovaikutusyhteys siihen, kenen kanssa sitä työtä teet. Jo suunnitteluvaiheessa. Kyllä. Eli jo toiminnan suunnitteluvaiheessa se yhteistyö. Ennen kuin se toiminta on käynnistynyt. Niin. Just näin. Ja koko sen toiminnan ajan.
Ja sitten tietysti täytyy muistaa se, että me ollaan ohjaajat ja ryhmien vetäjät ollaan kuitenkin yhtä lailla ihmisiä, joilla on ihan samanlaisia inhimillisiä asioita, väsymystä, uupumusta, nälkää, jotka vaikuttavat meidän käyttäytymiseen, mutta myös sellaisten tunnistaminen sitten, kun sä teet jonkun kanssa pidemmän ajan töitä, niin sä opit tunnistamaan niitä ja silläkin tavalla voidaan tukea sen toisen suoritumistyöstä. Kyllä, ja parhaimmillaan se on sitä, että sun ei tarvitse katsoa toista silmiin ja sä tiedät, mitä hän meinaa sanoa seuraavaksi ja minkälaisen aiheen ottaa seuraavaksi esittelyyn ja käsittelyyn. Silloin se toimii parhaiten se työparityöskentely. Okei, tuliko meillä vielä tähän aiheeseen? Mä katson, kello on vartin yli, se on kohta tapissa. Meillä on teemat käsitelty. Meillä on teemat käsitelty turvallisuuteen liittyen. Ja nyt olisi hyvä aika sille, jos sieltä kuulijoista on tullut kysymyksiä tai herännyt ajatuksia. Onko tämä resonoinut teidän omaan arkeen, teidän omaan turvallisuusajatteluun? Onko tullut jotain uusia näkökulmia vai onko kaikki ollut semmoista, mikä on teille itsestään selvää jo ennalta? Nyt olisi kiva kuulla teidän ajatuksia sieltä. Eli voitte laittaa chattiin tai voitte avata mikrofonin sieltä rohkeasti. Ja otan vesihuikan pituisen tauon. Vielä teillä on mahdollisuus ennen kuin mennään eteenpäin. No niin, siinä meni teidän mahdollisuus, että pääsee ääneen. Hei, lopuksi kyllä, mä... Sain. Joo. No niin, siellä tuli kommentti, että turvallisuusajatteluun ja asioin ei voida koskaan kiinnittää liikaa huomiota ja varautua. Ja suunnitelmallisuus ja ennakointi on siinä kaikista keskeisintä siinä turvallisuuden hahmottamisessa ja hallitsemisessa. Hyvä kommentti. Mä vielä tässä voisin kommentoida ehkä tuohon sen verran, että sen ohjaan on tavallaan, toimitaan haastavissa olosuhteissa, niin se käy itsestään selvää myös, että se ryhmän vetäjä, opastaja tai ohjaaja on niin kuin valmis tai välttämättä kykenee aina kohtaamaan niitä haastavia tilanteita. Sitäkin pitää niin kuin opetella meidän ammattilaisille. Meidän pitää olla niin kuin valmis tavallaan oppimaan koko ajan sinne lisää, että niitä asioita epämukavuudesta huolimatta nostetaan esille ja niistä keskustellaan ja koko ajan rakennetaan sitä niin kuin turvallisuuden tuntemusta sinne, koska ne on tosi yllättäviä tilanteita ja ne voi olla semmoisia, mitkä aiheuttaa skismaa sen ryhmän dynamiikkaa ja muuta, mutta että tavallaan että se, niiden asioiden kohtaaminen on mun mielestä se väylä siihen niin kuin eteenpäin menemiseen tässäkin asiassa. Kyllä, kyllä. Mä oon täysin samaa mieltä, että siinä vaiheessa, jos ohjaaja kokee olevansa täysin valmis, täydellinen ohjaaja, niin silloin kannattaa alkaa miettiä alanvaihtoa. Siinä vaiheessa voi mennä asiat pieleen, jos me koetaan, että me ollaan täysin valmiita, vaan aina kun mäkin olen ohjaamassa, niin mä olen myös oppimassa siellä lisää siitä ohjaamisesta ja ryhmädynamiikan ymmärtämisestä ja turvallisuuden käsittelystä. Hyvä, mutta tätä aihetta tullaan käsittelemään vielä lisää Vierumäelle järjestettävässä koulutuksessa nimeltään turvallisuusluontoliikunnan ohjauksessa. Ja tämä koulutus, kesäkuussa järjestettävä 2-päiväinen koulutus, tarkastelee hyvin käytännönläheisesti, miten me voidaan ennakoida turvallisuutta, miten me käsitetään turvallisuus kokonaisvaltaisena toimintatapana ohjaustilanteessa. Ja linkitetään se ohjaustilanteet nimenomaan luontoympäristöön, luonnossa toimimiseen. Ja siellä pohditaan yleisimpiä ensiaputilanteita, ensiapupakkauksen sisältöjä tiettyihin olosuhteisiin liittyen. Ja tosiaan tämä koulutus kestää 2 päivää ja siihen on nyt haku auki. Ollaan uutta koulutustarjontaa käynnistetty Vierumäellä. Ja tässä on muutamia mahdollisuuksia, mitkä on tällä hetkellä tulossa käytäntöön.
Seuraavana koulutuksena siellä on syksylle suunniteltu toteutus luontoliikunnan ohjaaja nimellä, ja se tarkoittaa sitten 30 osaamispisteen kokoista pakettia, joka koostuu kolmesta lähijaksosta, viikonlopun mittaisesta lähijaksosta ja niihin liittyvistä etätehtävistä. Tästä koulutuksesta tuutte saamaan liikunnan ohjaamiseen työkaluja, taidon opettamiseen, liikunnan ohjelmapalveluissa toimimiseen ja monipuolisille luontoliikunnan lajitaitoihin. Ja hyvin käytännönläheisesti tullaan harjoittelemaan näitä ensinnäkin taitoja, mutta totta kai myös ohjaamisen näkökulmia. Eli mitä siihen luontoliikunnan ohjaamiseen liittyy. Ja tämä tutkinto on mahdollista suorittaa oppisopimuksella, jos sulla on sellainen työnantaja, joka tukee tällaista oppisopimustoimintaa, itsensä kehittämistä, ja pystyt tekemään sinne työpaikalle tiettyjä näyttöjä tähän koulutukseen liittyen. Niin silloin oppisopimuksella toteutettuna koulutus on maksuton sekä osallistujalle että työnantajalle. Ja kolmantena koulutuspolkuna siellä on seikkailukasvatukseen liittyvä nuorten ohjaustyössä ohjaustyön kehittämiseen tähtäävä koulutus, jossa me tarkastellaan seikkailukasvatusta tai voidaan puhua elämyspedagogiikasta kasvatustyön muotona. Ja tässä koulutuksessa tullaan käsittelemään erilaisia oppimisen teorioita, seikkailukasvatuksen teorioita, ja tullaan kokeilemaan niitä myös käytännössä. Ja reflektiivisyys, mistä ollaan tänäänkin puhuttu, niin tullaan puhumaan siellä koulutuksessa myös paljon reflektoinnista ja miten sitä voidaan osaltaan fasilitoida niin lapsilla, nuorilla kuin aikuisillakin, ja mihin se voi parhaimmillaan johtaa. Ja tämä toteutetaan sitten syyskuussa. Eli tässä lyhyesti esiteltynä ja mainittuna vaan meidän koulutustarjontaa, mitä on tällä hetkellä auki ja mitä on mahdollisesti tulossa lisää, niin ne löytyy sitten Vierumäen koulutuskalenterista tulevaisuudessa. Ja nyt jos liittyy näihin teillä on koulutuksiin liittyviä kysymyksiä tai ylipäätään tähän teemaan liittyviä kysymyksiä, niin vielä on hetki aikaa. Täällä on tullut kysymys meille, jos mä luen sen ääneen. Täällä pohditaan edelleen lisää ennakkoon suunnitelmallisuuden mahdollista vähyyttä liittyen psyykkisen ja sosiaalisen turvallisuuden näkökulmaan. Se on varmasti just näin, että edelleen mä uskon ja koen, että turvallisuus käsitetään fyysisen turvallisuuden varmistamisena, ja siihen ollaan osattu jo ennakoida, ja siinä tämä ala on mennyt eteenpäin. Mutta sitten sosiaalisen ja henkisen turvallisuuden varmistaminen, niin siinä me ollaan varmasti vähän jäljessä vielä siihen verrattuna, miten paljon potentiaalia sillä on sen toiminnan laadun parantamiseen ja kokemusten, positiivisten kokemusten syntymiseen. Kyllä mä uskon, että se varmasti tämäkin asia tässä etenee, mutta ehkä se tiedostaminen niin kuin on tietysti avain siinäkin. Kyllä me esimerkiksi, kun me pidetään aina kevättalvisin tuolla Keski-Norjassa tämmöisen vapaalaskukursseja, missä tavoitteena on nimenomaan se, että ihmiset omatoimisesti oppisi tekemään sitä, joka tarkoittaa sitä vastuun siirtämistä vahvasti sinne ryhmälle, niille oppijoille, siitä omasta ja muiden oppimisesta. Niin kyllä me näillä kursseilla esimerkiksi ihan tietoisesti aika paljon pistetään paukkuja siihen suunnitteluun siinä mielessä, että me rakennetaan se viikko niin, että siinä on tätä psyykkisen turvallisuuden ja sosiaalisen turvallisuuden rakentamista heti siitä lähtien, kun me kohdataan ne ihmiset. Ihan tietoisesti me käytämme siihen niin kuin aikaa. Se rakentuu läpileikkaavasti koko sen viikon, mutta kyllä se myös pitäisi kyetä sinne suunnitteluun tietenkin tuomaan, mutta aina realiteetit ei mahdollista sellaista. Aina hyvin usein ehkä aikaraja tulee vastaan, että ei semmoisella ole mahdollista, mutta ehkä se tiedostaminen, että kun tavallaan ottaa sen psyykkisen ja sosiaalisen turvallisuuden niin kuin näkökulmat osaksi sitä työn suunnittelua tai toiminnan suunnittelua niin kuin tietoisesti, niin ehkä niitä elementtejä saa sinne rakennettua sitten, vaikka resurssit ja niin kuin aikarajat olisikin vähän pienemmät, että ehkä se on sitä semmoista taas sitä oman toiminnan tiedostamista ja sitä kautta ennakoidaan näitäkin asioita, että toiminnassa on
elementtejä, mitkä tukevat tätä. Kyllä. Kyllä, näinhän se on. Täällä puhutaan myös kokemuksen onnistumisesta, osallistujien kokemuksien onnistumisesta ja ohjaajasuorituksesta ja niiden suhteesta toisiinsa, että miten voidaan omalla ohjaamisella vaikuttaa osallistujien onnistumisen kokemuksiin. Paljonhan sillä voidaan vaikuttaa. Kyllä. Mä haluan kiittää Elinaa, että pääsit mukaan nopealla varoitusajalla. Meillä tosiaan tuli pieni sairastuminen tuossa muutama päivä takaperin ja jouduttiin reagoimaan nopeasti lennosta, eli pystyn edelleen luottamaan sinuun ja päinvastoin. Kiitos, että olit mukana. Kiitos, oli tosi kiva olla täällä puhumassa tästä aiheesta. Kiva. Ja tämä oli nyt tämmöinen vähän erilainen tapa toteuttaa webinaaria. Pyrittiin saamaan vuorovaikutusta meidän välille ja lopulta saatiin myös teiltä muutamia hyviä kysymyksiä ja kommentteja sieltä. Eli kiitän osallistumisesta. Kiitos, että olitte mukana. Kiitos, että olitte kuuntelemassa ja toivotan aivan valtavan hienoja, upeita ja antoisia luontokokemuksia sekä yksin ystävien että ryhmien parissa. Ja pysytään kanavalla, pysytään linjoilla. Minulle voi laittaa sähköpostia, soittaa, jos tulee näihin liittyviä kysymyksiä. Myös Elinalle voi laittaa kommentteja tai kysymyksiä. Työharjoittelupaikkoja, jos siellä on opiskelijoita linjoilla, niin kannattaa kysellä. Ainakin minulta, voin omasta puolestani suositella, että minulle kannattaa tulla työharjoitteluun, jos vielä uskaltaa tämän jälkeen. mutta tiedän, että myös Outward Boundissa on paljon, paljon työharjoittelijoita. Hyvä, eli ei muuta kuin kuulemiin ja palaamisiin. Kiitos teille!